kokeilin, kun tätä tässä tämä verensokerin nousu. Kyllä. Se on harvinaisuus sulla. Se oli vaan pikkupala. Oho! No niin. Miten nämä nyt on mun päällä? Musta tuntuu, että kaikki jotenkin epämääräisesti. Katsokaa, miten ne mukaan on. Ne on oikein hyvin nyt. Mä kanssa just mietin, mitäkään mä laitan huomenna sinne telkkariin. Ei saa olla niin kuin koko valkosta, ei saa olla koko mustaa. Ja sitten tämmönen vilisee. Entäs semmoinen oranssi kaappi? Joo. Olisiko ne huomutettu? Mä tein oikein tää hippi. Joo, semmoinen kukkahomme päähän. Joo. Ruvetaan aloittelemaan. Tervetuloa seuraamaan Natural Goods Companyn Restart-verkkovalmennuksen live-webinaaria. Meillä on täällä tänään meidän ravinto- ja voisiko sanoa suolistoasiantuntija Annika Havaste, eli funktionaalisen ravintoterapian yksi näitä asiantuntijoita Suomessa. Ja sitten meillä on Katja Kokko, kosmetologi, kokonaisvaltaisen ihonhoidon asiantuntija. Ja jos sulla nyt tätä listaa voisi tietysti jatkaa taas vaikka mennään tällä. Ja Katja on tehnyt tosiaan iho-osion meidän verkkovalmennuskokonaisuuteen. Ja yin-joogan. Ja mun nimi on Maria Varro, niin mä tässä sitten välitän näitä teidän lähettämiänne kysymyksiä näille meidän huippuvalmentajille tämän keskustelun aikana. Tänään meillä on tosiaan aiheena terve suolisto ja kaunis iho. Ja tästä aiheesta tietysti jo tässä ennen webinaaria keskusteltiin paljon ja siinä on monta näkökulmaa, mutta aloitetaan tämmöisellä kysymyksellä, mikä itse asiassa oli jo meidän aiemmassakin webinaarissa. Tämähän on tämä keskustelu nimenomaan tämmöinen toiveuusinta, mitä olitte toivoneet, että tehtäisiin uudestaan. Ja tämmöinen kysymys, että miksi toisille ei tule mitään iho-ongelmia, vaikka söisi mitään, mutta toiselle tulee vaikka noudattavat tikkaruokavalioita. Mikä vaikuttaa siihen, että toisten elimistö reagoi eri tavalla? No siellä on varmaan paljon yksilöllisiä syitä. Totta kai onhan meillä genetiikkakin, joka vaikuttaa asioihin. Mutta sitten voi olla sekin, että millainen se suoliston mikrobikanta on. Et se voi olla, että sillä, joka nyt syö huonosti, niin se ei kuitenkaan ole vielä sitten mennyt sellaiseen kuntoon kuin mitä sillä toisella. Että se on ihan täysin vaikea sanoa, että ihan täysin pitävästi, että mikä siinä on eroavaisuus. Mutta varmaan se semmoinen alttius, että se, jolla on sitten se tietty perimä, niin se sitten, jos vähänkin tulee sellaisia huonoja tekijöitä sinne, niin se helpommin sitten reagoi siihen. Niin, ja tokihan me ei tietysti voi kaikista lääkekuureista muista välttämättä tietää, mitkä saattaa vaikuttaa sinne. Tietenkin, siellähän on taustalla vaikka kuinka paljon tekijöitä, jos me mietitään niin kuin taaksepäin hänen elämäänsä ja mietitään kuinka paljon siellä on ollut sit lopulta sellaisia tekijöitä, jotka on vaikuttanut siihen tilanteen syntymiseen. Siellähän voi olla vaikka kuinka paljon sit taustalla tekijöitä erilaisia. Joo, ja toi on siis mielenkiintoista, että tavallaan asiaa voisi myös ehkä lähestyä niinkin, että tavallaan hyvä asia, että ne ongelmat heijastuukin suoraan kasvoista, koska niitä ongelmia voi todellakin olla piilevänä niin, että se ei oireile niin kuin just siinä niin kuin kasvoilla. Ja sitten tavallaan ehkä jotain suolistoon liittyviä ongelmia ja tällaisia niin kuin oireita, mitkä ei tule tosiaan siihen niin kuin kasvoille näkyväksi, niin niitä saattaa jopa sellaiset henkilöt pitää normaalina. Et voin siis ihan niin kuin omasta kokemuksesta kertoa, että mulla on ollut niin kuin paljon suoliston kanssa ongelmia aiemmin, mutta ei ole koskaan oikeastaan ihon kanssa, paitsi joskus siinä niin kuin parikymppisyyden niin kuin alussa, mutta kuitenkin mulla on ne suolisto-ongelmat ollut melkein koko elämäni. Ja en mä ole sillä tavalla niihin niin kuin kiinnittänyt huomioon, koska tavallaan on jossain vaiheessa ehkä hyvin nuorena jo tullut sellainen, että ne tuntuu normaalilta ja näin, että sit se herätys niihin on tapahtunut paljon niin kuin myöhemmin ja pikkasen erilaisten niin kuin asioiden kautta. Mutta jos ne on niin kuin kasvoilla ne ongelmat, niin ne on jotenkin niin siinä framilla, että kyllä kuitenkin ne on aika sit sellaisia tosi niin kuin herkkiä asioita meille, että se ongelma näkyy niin kuin ulospäin kaikille, niin sitä lähtee helpommin tutkimaan. Aivan. Ja helpostihan me tartutaankin just niihin asioihin, jotka näkyy ulospäin. Niin, just näin. Että mä oon kuullut tosi paljon tätäkin, että joo, en mä kiinnittänyt huomiota mun ravintoon just sen takia, kun mä en liho. Niin, siis just jos mä olisin lihonnut, niin mä olisin tehnyt jotain. Tässä on vähän se sama asia, että kyllähän meidän pitäisi miettiä sitä, että mitä tapahtuu siellä, mitä me ei suoraan nähdä. Kyllä, myöskin, jos suolisto oireilee, niin onhan se
ihan suorastaan vakavakin asia. Kyllä, nimenomaan. Että vaikka se näkyisikään siinä jolla. Nimenomaan. Tai jos on jotain happavaivoja, niin sitten helposti otetaan vain joku Niin just tabletti siihen ja sitten ajatellaan, että no ei tämä nyt haittaa mitään ja tämä kuuluu asiaan. Niinpä. Joo. Ja sitten toi niinku kans, että mikä just itsellä tulee mieleen, mikä niinku reilu 10 vuotta kun menee tässä ajasta taaksepäin, mikä mulla itsellä oli tosi vahvana, niin oli siis semmoinen niinku jäätävä väsymys ja niinku energiatasot oli niin matalalla, niin se oli suoraan siis linkissä kyllä niinku myös niihin suolistojuttuihin, mutta monesti ihmiset ei niinku jotenkin ymmärrä sitä, että hei, ei, toi ei normaali niinku olotila ja toi ei välttämättä liity siihen, että sä koko aika huhkit niinku töitä kauheasti, että siellä voi olla niinku paljon muutakin ja itse asiassa toki sit se stressi ja semmoinen ylisuorittaminen vaikuttaa myös sinne suolistoon ihan suoraan, mutta Kyllä. Siinä on tietenkin tästä moni asia. Kyllä, niinpä. Joo. Niin tässä nyt jo huomaa, että tämä on niin monisyinen juttu tavallaan mutta jos mennään eteenpäin näitä kysymyksiä, niin täällä on hirveän monessa kysymyksessä kysytty niin tämmöistä hormonaalisesta tasapainosta. Sitten täällä on nostettu esiin aikuisen akneen, ihon rasvottumista. Niin liittyykö esimerkiksi nyt sitten akneen tai vaikka rosakeaan tai esimerkiksi tämmöiseen atopiaan sitten niin tämmöisiin selkeisiin pitkäaikaiseenkin iho-ongelmiin, niin liittyykö niihin tiettyjä suolisto-ongelmia sitten? Pystytäänkö tavallaan semmoinen syy-yhteys osoittamaan suoraan? Pystytään, Joo. Todellakin. Toi oli vähän laajasti ehkä esimerkiksi, siis mainitsit nyt monta ongelmaa, mutta jos nyt heittää esimerkiksi tämän rosakean, niin siihen liittyy tämä ohutsuolen bakteeriylikasvu, joka on aika huonosti tunnettu juttu nykyään vielä, mutta kaikkihan lähtee kuitenkin sen koko, siis sen ruoansuutuskanavan terveydestä. Että tavallaan että siinä sitten monistakin tekijöistä johtuen, niin siellä ohutsuolessa kasvaa sellaisia bakteereita, mitä siellä ei kuuluisi olla. Että siellähän kuuluu olla aika vähän bakteerikasvustoa. Ja sitten kun siellä kasvaa sellaisia, jotka on päässyt luikahtaa esimerkiksi paksusuolen puolelta vaikka, tai jotka on kuollut siellä ruoansuotus ja pääsee eteenpäin, että esiintyy sinne ohutsuoleen, niin ne tekee erilaisia oireita. Ne voi olla tosi voimakkaita suolisto-oireita, mutta ne voi myös oirehtia tämmöisenä rosakeana. Että se yhteys on niin kuin löydetty siinä. Et se nyt on yksi esimerkki, että mikä tavallaan se spesifi-ongelma suolistossa, joka liittyy sitten joku spesifiin iho-ongelmaan. Että yleisesti ottaen, niin jos sanoo silleen niin kuin yleisellä tasolla, niin kyllä siellä suolistossa aina iho-ongelman niin kuin ollessa, niin siellä on joku dysbiositilanne. Dysbiosi tarkoittaa sitä, että se suoliston mikrobitasapaino on järkkynyt, että se ei ole enää niin kuin ihanteellinen. Tokikaan ei ole mitään semmoista suoraa kaavaa siihen, että mikä on semmoinen suoliston mikrobiota, mikä on niin kuin, mikrobiotahan tarkoittaa sitä suoliston bakteerikannan kokonaisuutta, että mikä se on, mutta sitä tavallaan voi ajatella silleen, että silloin se on kunnossa, kun se toimii oikein, se tukee sun terveyttä ja sä oot virkeä ja iho on hyvä ja näin poispäin. Se voi niin kuin nähdä tästä, että onko se kunnossa, että ei ole mitään semmoista mittaria suoraan siihen, että nyt sulla on tämmöinen dysbioosi, epätasapaino. Vähän monimutkainen asia, mutta että kuitenkin kaikkiin näihin, jos me ajatellaan akneita, atopiaakin, jopa atopiaa, niin siellähän on tämä mikrobikannan epätasapaino olemassa. Minkä tyyppinen se kelläkin sitten onkaan, niin sehän on kaikilla varmaan ihan erilainen, koska meillä on kaikilla omanlainen suoliston mikrobiota ylipäätäänkin, kun sormen jälki erilainen, niin tietenkin se ongelmakin on jonkun verran erilainen. Tästä muuten tuli just mieleen, että yhtä laillahan siis iholla oleva bakteeristo, niin se on myös kaikilla meillä yksilöllinen. Ja just se kysymys siitä, että miksi toisille puhkee ne iho-ongelmat, niin liittyy myös tähän näin. Ja kuitenkin ihmisen iholla on toisiksi eniten bakteereja sen suoliston jälkeen sitten. Niin toi on myös niinku merkittävä juttu siinä. Ja sehän niin tekee tästä mielenkiintoista, että sitten kun on huomattu se, että tosiaan niillä suolistomikrobeilla on vielä yhteys, ne kommunikoi niiden ihomikrobien kanssa keskustelusta ja verenkierron välityksellä, että ne vielä käy sitä dialogia sitten keskenään siellä. Joo, siis se mikä on tosi mielenkiintoinen, tavallaan aika viimeaikainen niin löytö on just se, että miten suolistomikrobista pystyy vaikuttamaan ihan joka puolelle meidän kehoon, siis päästä varpaisiin. Jokaiseen elimeen ja myös ihoonkin, että kun ihmiset ajattelevat, miten se voi vaikuttaa sieltä suolistosta, mutta kyllä niillä on keinonsa, koska ihmisillä on juurikin tämä verenkierto ja hermosto ja välittäjäaineet, tulehdusaineet. Esimerkiksi tulehdusaineita käyttämällä ne pystyy saamaan sen tulehduksen aikaiseksi sieltä, vaikka ne ovat niin kaukana olevinaan siellä suolistossa.
Toisaalta sitten jos me ajatellaan niin positiivisen kautta, että sitten kun me saadaan sitä kunnostettua, niin siellähän tulee sitten taas semmoisia bakteereita valtaa, jotka sitten taas auttaa sitä sun ihoa niin paremmin. Niin kuin vahvistaa sitä ja poistaa sitä tulehdusta ja näin poispäin. Että ei se ole pelkästään niin kuin negatiivinen, mitä siellä tapahtuu, vaan se voi olla myös niin kuin positiivinen asia. Joo. Kyllä. Pystyykö antaa mitään semmoisia niin kuin esimerkkejä esimerkiksi nyt sitten, että no jos nyt vaikka otetaan se akne vaikka, kun siitä oli kysynyt niin moni, niin että mihin suuntaan sitä ruokavaliota kannattaako sieltä lähteä suoraan karsimaan jotain, vai onko se aina niin kuin yksilöllinen, että mitä vai onko jotain yleisohjeita? Varmaan jotain voi sanoa tämän päivän ravitsemuksesta tai siihen liittyen, että mitä kannattaisi vältellä. No yleislinjoja tietysti tämmöinen puhdas niin kuin luonnollinen ravinto, että mahdollisimman vähän mitään tai ei ollenkaan niin mitään keinotekoisia aineita. Ei keinotekoisia rasvoja eikä niin keinotekoisia sokereita varsinkaan, mutta ylipäätäänkin sokereiden kanssa kannattaa olla tosi tarkka, että se verensokeri saa niin kuin tasoitettua. Ja tähän kuuluu myös tähän verensokerin tasoittamiseen sitten niin kuin sekin, että millaisia kombinaatioita sä teet aterioista, kuinka paljon sä syöt terveellisiä hedelmiä ja marjoja ja tämmöisiä näin, koska niissäkin on kuitenkin sokeria. Et silloin kun sä lähdet rakentamaan sellaista ruokavaliota, joka on terapeuttinen, niin se on ehkä vähän tiukempi, että sä saat sen homman niin kuin kuriin. Ja sitten se voi olla, että sä pystyt myöhemmin sitten taas vähän niin kuin ottaa sieltä vähän enemmän taas esimerkiksi hedelmiä ja tämmöisiä juttuja niin mukaan. Ja aika monellahan on ruoka-aineen yliherkkyyksiä siellä puolella, että niitä täytyy ruveta sitten selvittää. Maitotuotteet on monille sellaisia ongelmallisia, mitkä ei siinä kohtaa kauhean hyvää tee. Moni on kokenut, että hei se auttoi, kun mä poistin nämä maitotuotteet sieltä. Mutta se, että mehän ei suomalaiset edelleenkään syödä riittävästi kasviksia. Et jos me sanotaan, että syökää 500 grammaa kasviksia päivässä, se on tosi vähän. Ja suomalaiset ei pääse siihen edes. Niin voi ajatella, että melkein kaikilla on niin varaa siellä niin katsoa, että kuinka paljon on lopulta syödä kasviksia ja palkokasveja ja kaikkea tällaista näin, mitä pystyy sinne lisäämään. Mutta koska kasvikset kuitenkin on ne, joiden avulla suoliston bakteerikannan saa kuntoon. Ja sieltä taas sitten lähti sen aknen korjautuminen tosi paljon sitten sieltä suolistosta ja sieltä minkälaisia pöpöisiä sitten kasvaa. Et mä sanoisin, että tämä verensokerin tasoittaminen äärimmäisen tärkeä juttu, mutta siihen vaikuttaa myös stressi huom. Se ei ole pelkästään se ruokavalio, eikä siihenkin pitää kiinnittää huomiota. Ja sitten kaikki tämmöinen tulehdusta vähentävä ravinto, mitä sä sinne saat niin kuin ängettyä, vaikka kurkumiinia ja mitä kaikkea. Mutta sitten tosiaan tämä suoliston hoito. Ja joskushan siitä täytyy mennä sitä aika yksilöllisille teille, että jos tilanne on kehittynyt kauan ja suolisto on sekaisin, niin se voi olla, että se pärjää yleisohjeella, vaan se tarvitsee niin yksilölliset ohjeet. Niin ja just toi, että tosi usein niin kuin mäkin saatan kuulla näin, että sanotaan, että no kun mun ruokavalio on niin kuin jo kunnossa, niin se ei aina ole ihan niin yksiselitteistä, että sitä ajattelee, että no kyllä se on niin kuin kunnossa. Että se pitäisi lähteä sit yksilöllisesti tsekkaamaan ja just se, että onko siellä jotain ruoka-aineyliherkkyyksiä, mitä ei osaa edes itse kuvitella, että olisi jollekin herkkä tai mitä ikinä puutoksia ja imeytymishäiriöitä. Kyllä, kaikkea tällaista voi olla. Joo, kyllä. Tuossa, jos nyt vielä otetaan tähän semmoinen jatkokysymys, niin muutama oli kysynyt niin tämmöistä lapsen atopiasta, toki oli aikuistenkin atopiasta kysytty, mutta onko siinä sitten, tietysti aina se on yksilöllinen se mikrobisto siellä suolistossa ja ihossa, mutta onko siinä sitten eroavaisuuksia, kun lähdetään vaikka lapsen atopiaa hoitaa nyt ruokavalion kautta tai sitten sen aikuisen, miten? No lapsillahan on aika usein just niin allergioita siellä taustalla, että se vaikuttaa tosi paljon. Kyllä niitä on aikuisillakin. Ja sitten atopikkahan hirveän usein reagoi tosi voimakkaasti kaikille esimerkiksi just väriaineille ja esimerkiksi rikkiyhdisteille, tämmöisiin vaikka säilöntäaineilla käyttää näitä rikkiyhdisteitä. Ja niistä voi lehahtaa se ihan niin kuin vaikeaseen tilanteeseen, niin siellä on tällaisia. Kyllähän siellä niitä samoja linjoja totta kai on ja suoliston hoitoa probiootteja voi käyttää ja näin, mutta että lapsilla usein ne allergiat siellä on. Joo, niin ja siinä varmaan sitten kun menee vaikka nyt sitten ravintoterapeutille, niin se pystytään vähän ehkä katsoakin ja karsimaan sitä, että mikä on niin varmaan lapsilla sitä aika nopeastikin tulee niitä tuloksia siinä. Joo, lapset on niin ihanan netsellisiä ja korjautuvia ja aikuisen voi olla kestänyt kauan joku juttu. Eihän se lähdekään 2 viikossa.
tai kuukaudessa välttämättä vielä, vaan nyt täytyy olla niin aika pitkäjänteinen siinä hoitamisessa ja parantelussa, että jos on antanut 20 vuotta jonkun tilanteen kehittyä, niin sitten täytyy olla aika, siis monestihan tuloksia tulee kuitenkin jo muutamassa viikosta, mutta täytyy kuitenkin varautua silloin olla niin kuin pitkäjänteinen sen asian hoitamisessa, että sen saa kuntoon. Mutta atopiaan vaikuttaa yllättävän moni juttu ja sanoisin, että siinä on kyllä aika iso osuus on tämmöisillä ruokan yliherkkyyksillä. Ja sitten niin kuin rasvahappotasapainolla on tosi tärkeä merkitys, verensokerin säätelyllä. Mutta sekin voi, että siellä on tämmöisiä sitäkin, että sitä rasvaa tulisi todella riittävästi, koska siellä saattaa olla sitäkin, että siellä vaaditaan paljon enemmän omega-3 rasvahappoja kuin jollain tavallisilla ihmisillä. Että siellä on vielä genetiikassa juttuja, jonka takia sä et saakaan hyödyksestä kaikki omegoita samalla tavalla kuin joku toinen. Et sekin voi vaikuttaa sitten siihen ihoon. Siellä on aika monia tämmöisiä pieniä isoja asioita. Ja varmaan meidän on aika niin kuin syvälle iskostettu se rasvakammoisuus. Niin on. Valitettavasti. Joo. Ja sitten mä näen niin kuin sitä, että vaikka olisi perushyvä ruokavalio, ja on käsitys, että sulla on kaikkea terveellistä, niin siellä kuitenkaan löydy niitä rasvoja riittävästi, eikä siellä ole edelleenkään ihan tarpeeksi. Ehkä niitä kasviksi kuidun määrä on ehkä vähän liian pieni. Että se vaatii ehkä vähän tarkempaa analyysiä joskus se oma ravintokin sitten, että mitä siellä ihan oikeasti on joka päivä. Että paljonko sä sitten niitä loput saat, että sitten kun lähtee oikein niin kuin tälle ravinnolle niin kuin korjaamaan tätä asiaa, niin sitten täytyy olla vähän enemmän tarkkuutta siinä asiassa. Joo. Sitten täällä on tullut muutamia semmoisia, nämä on ehkä Katjalle suunnattuja kysymyksiä. Tämmöinen, että kun nämä ravinnon vaikutukset voi näkyä pienellä viiveellä siellä ihossa, niin miten sitten ulkoisella hoidolla kannattaa tukea sitä kehoa tai ihoa sen ruokavaliomuutoksen aikana? No joo, siellä voi tulla oikein kuin puhdistusreaktio siinä, jos sä muutat sitä ruokavalioa, niin miten sitten ihohoitotuotteja voi siesata? Kyllä. No toi on kyllä kans nyt aika yksilöllinen juttu, koska jos siellä on oikein semmoinen niin kuin ärtynyt tulehdus siinä iholla, vaikka just hyvin niin kuin herkkä akneiho tai joku oikein niin kuin tulehdustilassa oleva rosakea tai atopia, joka on niin kuin auki, niin sitä on kyllä niin kuin pakko lähteä todella lempeästi hoitamaan sitä ihoa, että saadaan niin kuin rauhoitettua ensiksi sitä tilannetta ja sitten pikkuhiljaa asteittain siirtyä vähän sitten hoitavampiin ja aktivoivampiin niin kuin tuotteisiin. Että alkuun just sanoisin, että unohtaa kaikki niin kuin kuorinnat ja naamiot ja ei mitään niin kuin super paljon niin kuin aktiiviaineita sisältäviä tuotteita välttämättä voi siihen niin kuin käyttää ainakaan kerralla. Lähtee sitä ihoa pikkuhiljaa tutustuttamaan niihin vähän tehokkaampiin tuotteisiin ja ottaa sillä varovasti sen kanssa. Mutta sitten taaskin, jos se selkeästi niin kuin huomaa, että se iho ei reagoi niin voimakkaasti niihin ulkoisiin tuotteisiin, niin voi sitten käyttää vähän niin kuin vahvempiakin tuotteita. Toi on kyllä niin yksilöllistä ja just toi puhdistusreaktio voi siellä ihan hyvin niin kuin tapahtua. Mutta kun iho kuitenkin sit about siinä kuukaudessa uusiutuu, niin kyllä sen pitäisi sit lähteä sen kuukauden aikana pikkuhiljaa menemään siitä parempaan suuntaan. Ja totta kai sit just se täytyy huomioida, että millaista kosmetiikkaa sinne on aiemmin käyttänyt. Että jos on käyttänyt synteettistä kosmetiikkaa paljon tai sitten on esimerkiksi ollut vaikka ihan luonnon kosmetiikkaakin käytössä, mutta joka ei välttämättä ole ihan sellaisia tosi niin kuin hoitavasta päästä, niin siinä todellakin voi niin kuin käydä se puhdistusreaktio, että pamahtaa niin kuin aluksi sieltä hirveästi näppyjä, kun ne ihon toiminnot ylipäätänsä niin kuin aktivoituu ja alkaa normalisoitumaan. Et hyvin niin kuin yksilölliset vinkit kyllä tässä ja tämän takia olisi tosi tärkeää, että olisi ammattilainen siinä niin kuin apuna, kosmetologi, joka on perehtynyt ihonhoitoon vähän kokonaisvaltaisemmin kuin vaan niin kuin sen ulkoisen hoidon kautta, että ymmärtäisi niin kuin sitä prosessia ja sitten sen ammattilaisen kanssa katsotaan niitä tuotteita, että siellä ei ihan hirveästi itse arpoisi sitten. Joo, ja tuossa on tietysti hyvin pääsee alkuun ostamaan sen ihohoito-osion esimerkiksi meidän valmennuksesta, missä sitten vähän oppii tunnistamaan niitä erilaisia iho-ongelmia. Ja siellä on just sitten taaskin tuotteetkin suositeltu sillä, että siellä on niinku useampia tosi hyviä vaihtoehtoja, mutta joo. Joo. Sitten täällä on pari kysymystä tullut tuosta FaceMappingista. Kerrotko vähän, mitä FaceMapping on ja mitä eri alueille tulevat ongelmat kasvoilla niin kuin
kertoo sen FaceMapin mukaan. Mitä ne kertoo siitä meidän terveydestä? Joo, no toi on mielenkiintoinen aihe ja jos sä niin kuin lähdet googlailemaan niin siis karttoja löytyy niin kuin joka lähtöön. Niin sieltä pitää niin kuin valita se tavallaan se oma niin kuin suuntaus ja sitten niihin liittyy aina tosi kokonaisvaltaiset seikat, että ei kannata niin kuin lähteä sit useampaa eri karttaa tutkimaan, muuten siitä ei niin kuin tule mitään. Mä oon itse siis opiskellut vietnamilaiseen lääketieteeseen perustuvaa kasvorefleksologiaa, joka on hyvin niin kuin vahvasti linkissä kiinalaiseen lääketieteeseen. Niin ihan siis nämä on hyvin niin kuin suuntaa antavia juttuja, mutta ylipäätänsä tästä niin kuin poskista alaspäin, niin tämä alue on meidän niin kuin suolistoa ja siis ruoansulatusjärjestelmää. Ja erityisesti tässä niin kuin suun ympärillä, täällä näin, niin täällä menee se niin kuin paksusuolen alue ja sitten ohut suoli on tässä niin kuin sisempänä. Niin se voi kertoa siitä suoliston alueen. Kyllä. Ja sitten taaskin tämä niin kuin leukaperien alue, niin tämä on sitten menee niin kuin tommoselle munuaisvirtsarakko tienolle ja siellä on sitten, no näihin molempiin sitten kyllä hormonitoiminnan niin kuin epätasapainot myös voi liittyä, mutta että tämä alue on tyypillisesti vielä sitä oikeaa semmoista niin kuin hormonaalista. No sitten tästä niin kuin, poskista niin kuin ylöspäin, niin se on sitten taaskin hengityselimiin liittyviä juttuja, että siellä voisi ihan hyvin olla sitten esimerkiksi jotain niin kuin atopiaa, että tämähän kanssa sitten tosiaan niin kuin on yksi juttu, että millaisia oireita siellä, että onko siellä niin kuin ihottumaa, onko siellä atopiaa, onko siellä näppylöitä, mitä ikinä. Mutta sitten tästä tekee niin kuin mielenkiintoista se, että meillä on nämä niin kuin kaikki kartat pystyy kääntämään sillä käänteisesti, että vaikka meillä on se suolisto niin kuin tässä, niin sen pystyy flippaamaan näin päin, niin se on myös tässä. Että nämä on suuntaa antavia juttuja. Ja sitten osallahan voi tulla ne näpyt vaikka niin, että ne ei olekaan tässä kasvoilla, vaan ne onkin jossain niin kuin tässä rintakehässä ja niin kuin selässä. Sitten mä sanoisin taaskin ihan suoraan just sitten, ajattelisin tätä niin kuin kiinalaisen lääketieteen kautta, niin se liittyy kyllä suolistoon. Joo, toi on niin kuin hirveän mielenkiintoista oppia tavallaan lukemaan myös sitä, että mikä iho-oire liittyy sitten. Ja sitten just silmien ympäristöä voi niin kuin paljon kanssa tutkia. Joo, siitä on itse asiassa yksi kysymys tästä silmäympärysihosta. Vaikka on muuten hyvä iho, mutta silmäympärykset on puna, violetti, harmaat ja kuivat. Siinä on nyt aika monta väriä siellä, mutta mitä jos poimitaan se punainen siitä. Joo, no siis se punottava väri voi kertoa siitä, että se liittyy tuonne niin kuin ohutsuolen alueelle, eli sitten siinä tulisi niin kuin kiinalaisen lääketieteen kautta tulielementti sinne mukaan, ja tulielementtiin sit liittyy just ohutsuoli ja sydän. Joo, kyllä. Aika tyypillistä, että rosakea ihoisilla on tämä silmänalunen myös semmoinen niin kuin punottava. Ja sitten siihen rosakeaan liittyy just se ohutsuoli. Joo, ohutsuolen bakteeri. Kyllä, just näin. Ja sitten kun näillä taaskin, kun lähdetään tätä kautta tutkimaan näitä juttuja, niin sinne liittyy myös paljon niin kuin tunne-elämän juttuja ja semmoisia niin kuin energeettisiä asioita, niin tähän tulielementtiin liittyy myös tällaista niin kuin aikamoista suorittamista ja semmoista niin kuin jopa hysteriaa ja näin, että siellä on niin kuin tunnetilana ilo, mutta sitten kun se menee yli, niin se on semmoista aikamoista suorittamista ja näin. Ja olen huomannut vuosien varrella sen, että aika monella rosakeasta kärsivällä on melkoinen niin kuin suorittaminen siellä niin kuin taustalla ja näin, että tätä kautta voi lähestyä näitä asioita kokonaisvaltaisemmin. Joo. Ja sieltä lähtee aukeamaan niin kuin melkoinen vyyhti juttuja. Taas jos on turvotussilmiä, niin se kertoo munuaisten torjunnasta sitten. Kyllä. Sen kertyy nestettä paljon, niin se neste ei poistu sieltä kautta, mistä sen pitäisi ehkä sitten. Kyllä. Ja sitten tässä tulee just nämä niin kuin monet myös niin kuin ihonhoidolliset keinot, että me pystytään niin kuin erilaisilla niin kuin tuotteettomilla ihonhoidon keinoilla myös sitten auttamaan kyllä esimerkiksi just tuohon niin kuin turvotukseen ja ihan siihen niin kuin silmän alusten väriinkin, mutta niin tämä lähtee sitten jo taas nyt sivuraiteille ja erilaiset kasvohieronnat ja just niin kuin lymfahieronta ja kaikki tällainen, että me saadaan niitä niin kuin jännityksiä pois sieltä
ihosta, veri kiertää paremmin ylipäätänsä siellä että kun meillä on niin kuin jännityksiä kasvoissa, niin silloin siellä ei energia ja aineenvaihdunta toimi kunnolla ja ravinteet ja happi ei kulje soluihin niin hyvin ja kuona-aineet ei poistu ja näin. Joo. Oliko sulla Annika? Joo, mutta tuli vaan mieleen tässä niin tämmöisenä huomiona, että se on aika jännä, että just niin kiinalainen lääketiede yhdistää nämä ongelmat just suolistoon. Ja sitten se todetaan niin kuin ihan tämmöisessä länsimaisessa kovassa lääketieteessä tutkimuksiin, ihan sama asia. Kyllä. Kyllä. Näin vaan on. Sama juttu. Joo. Tuohon törmää tosi monessa jutussa, just yin-joogan kautta myös niin siellä törmää kans sillä, että, niin, että länsimainen ja sitten se itämainen juttu, niin ne kyllä niin kuin menee sillä limittäin. Joo, se on just sama, jos miettii Ayurvedaa, niin siellä on aika paljon yhtäläisyyksiä sitten voi olla tähän. Kyllä. Tämmöiseen. No itse asiassa semmoinen vielä tuossa nyt on puhuttu näistä hormonaalista ongelmista ja niistäkin kysyttiin paljon. Ja itse kanssa kun olen toiminut tässä ihohoitoalalla jo useampia vuosia, niin se mihin on myös törmännyt jonkun verran ehkä sitten tämä tämmöinen niin synteettisten hormonien käyttö saattaa myös vaikuttaa sinne, että just nimenomaan nämä ehkäisypillerit ja hormonikorvaushoidot ja mahdollisesti kilpirauhaslääkitykset ja muut. Joo. No, haluatko kommentoida siihen? Täällä on myöskin nimittäin tullut sellainen kysymys, kun tulehdukselliset suolistosairaudet ovat yleistymässä, niin mikä tähän on syynä? Millä tähän voitaisiin vaikuttaa? Että onko tässä niin tämmöistä linkitystä sit myöskin sen kanssa, että okei se ravinto, mutta ehkä mahdollisesti sit joku tämmöistä, mitä me jatkuvasti käytetään, jotain lääkevalmistetta tai muita. Voiko niillä olla vaikutusta sit sinne hormonitoimintaan esimerkiksi? Sitten? No tietysti tuo muuttaa hormonitoimintaa, jos niin, se hormonit käytössä. Ja joillakin vaikuttaa sitten enemmän, saattaa vaikuttaa suoliston toimintaankin. Mutta mä en usko, että kukaan pystyy sanoa sitä niin ihan yksi yhteen. Ja ihmiset on niin erilaisia. Täytyy muistaa, että me ollaan kaikki yksilöllisiä. Meillä on yksilöllinen aineenvaihdunta. Samalla kun me ollaan yksilöllisen näköisiä ulospäin, niin me ollaan sisältäpäin. Niin sen takia niin kuin ihan semmoista, että kaikille käy just näin, niin se on vähän vaikea sanoa, mutta kyllä siellä on niitä vaikutuksia. Joo, ja musta tuntuu, että ihmiset on vähän huomannutkin, että aika paljon on tullut niitä kysymyksiä vuosien varrella, ja nyttenkin tähän just siitä, että jos jättää sen hormonaalisen ehkäisyn vaikka pois, pelkää sitä, että se iho alkaa oireilla. Ja sehän on tyypillinen, niin kuin just tämä, että jättää pois pillerit, niin sen jälkeen se iho lähtee, että on vaikea, mulla on ollut myös näitä asiakkaita. Ja itselleni myös tapahtunut aikoina. Joo, sama täällä. Tiedän, että ei ollut helppo juttu saada se sitten tasapainoon. Et kyllähän se tietysti vie taas siinäkin aikaa, niin se balansoituu ja se oma hormonitoiminta siellä sitten. Mutta ravinnolla varmaan voi sitten taas helpottaa sitä. Totta kai, mutta sitten just meidän täytyy muistaa tässä, että se on ihanaa, että ihmiset on löytänyt, että ravinnolla vähän korjaa tätä hormonitasapainoa. Se on yksi iso osa sitä. Mutta sitten täytyy myös miettiä, että sun täytyy tehdä myös jotain sun stressitasoille. Meillä on kaikilla stressiä nykyään. Arvioidaan, että nykyihmisillä on 80% ajasta jonkunnäköinen stressitila päällä. Ja se voi olla tiedostamaton toki vähän. Se voi olla nimenomaan sitä. Se ei ole, eikä stressihän ei ole käsitteenä sitä, että nyt mulla on hirveät paineet ja kiireet ja tällaista näin. Vaan stressihän on niin paljon laajempi käsite. Se voi olla, että sulla on joku epätasapaino sun kehossa vaikka. Tai sitten ylipäätänsä se, että sä oot innostuneena tekemässä asioita, mikä on ainakin itsellä just se, niin sekin on stressiä. On sekin, että käy niin ylikierroksilla, vaikka olisi positiivisia ylikierroksilla, niin on vaan niin paljon, että se on aika riittää. Sitten sä nukut huonosti ja että siellä on, niin kuin, on homealtistuksia ja ihmisillä on vaikka mitä siellä taustalla, että on yhtä kuin stressi sen kehon mielestä. Ja silloin se muuttaa sitä hormonin tasapainoa, koska sieltä nousee se kortisolihormoni ja muut stressihormonit. Niin ne peittoon, ne heti niin kuin alkaa dumpata niitä sukupuolihormoneita, koska se lähtöaine on sama. Ja kun sä tehtailetkin vain sitä kortisolia, niin sulle ei riitä sinne niihin enää estrogeeni, progesteronin ja pienet muutokset niiden tasoissa niin vaikuttaa. Niin kuin tiedetään esimerkiksi PM-sovellistymästä aika voimakkaasti. Eihän se tarkoita, että on hirveän voimakkaasti muuttunut hormonitasot, vaan vähän riittää, kun sulla tulee jo niin kuin ne mielialaoireet ja kaikki maailman oireet. Sillä tavalla just stressi niin kuin vaikuttaa sitten taas siihen. Et sen takia, kun lähdetään niin korjailemaan hormonitasapainoa ravinnon avulla, niin meidän täytyy vähän kurkata niin muihinkin asioihin, mitä me puuhataan. Kyllä. Ja saada niitä balanssiin. Yksi on aivan ihana yin-jooga. Niinpä siis just nyt on alettu ehkä enemmän vielä puhua näistä niin kuin hermostoon liittyvistä asioista. Että olisi tosi tärkeää tasapainottaa sitä hermoston toimintaa, koska suurin osa meistä elää niin, että siellä on se sympaattinen hermosto, eli just se niin kuin
stressiä tuottava, aktivoiva tai sitten sitä ylikuormitusta tuottava hermoston osa niin kuin niskan päällä. Ja sitten se parasympaattinen hermosto, joka auttaa meitä palautumaan ja toipumaan ja rauhoittumaan. Ja mikä vaikuttaa niin voimakkaasti sitten taaskin kiertäjähermohan on suurin osa siellä sitä parasympaattista hermostoa niin ruoansulatukseen ja niin ihan kaikkeen mahdolliseen. Niin sen takia just se yin-jooga on niin hyvä sinne, että se auttaa heti aktivoimaan sitä parasympaattista hermostoa ja se on niin kokonaisvaltaiset vaikutukset niin kuin mieleen ja kehoon. Ja sitten tuosta muutenkin niin kuin siitä, että kun meillä on niinku stressiä, niin siitä väkisinkin tulee tietyn tyyppisiä jännityksiä kehoon. Et voi just tulla niinku kasvoihin, mutta myös muualle kroppaan, erityisesti niinku tälle alueelle. Joo. Ja silloin kun siellä on fyysisiä jännityksiä, se vaikuttaa meidän sisäelinten toimintaan. Ja hengitykseen. Myös. Nehän hengitetään tosi pinnallisesti. Kyllä. Joskus huomaa, ja joskus mä oon huomannut itse siitä, jos mä jännityn, mä huomaan, että mä en hengitä paljon ollenkaan. Kyllä, just näin. Se on ihan tosi jännittynyt tää palvelu. Kyllä. Niin sitten just sillä yin-joogalla päästään availemaan ja rentouttaa näitä jännityksiä sieltä, niin sitä kautta myös se vaikuttaa sinne ihoonkin sitten. Varmaan tosi hyvä pointti. Erityisesti musta tuntuu, miksei missä tahansa ihan ongelmassa, niin hyötyy siitä, että tosiaan, mutta varsinkin atopikoille varmasti tosi hyvä. Muistan 10 vuotta sitten eräs saksalainen lääkäri, joka vähän holistisemmasta näkökulmasta katsoi asioita, niin sanoi just silloin, että atopikot on tyypillisesti tämmöisiä päänsä johdattomia ihmisiä, että se energia on täällä. Sitä ei riitä sinne hengitykselle eikä ruoansulatukselle. Se on varmaan ihan totta tosiaan, että tuommoisella kokonaisvaltaisesti rentouttavalla harjoituksella, jos se lapsi ei siihen yin-joogaan lähde, niin se voi olla vaikka laventelikylpy tai mikä tahansa tämmöinen, mikä rentouttaa sitä. Niin se on varmaan niin huikea apu siihen. Kyllä. Jos ajattelee, että yöllä helposti sit raapii sitä ihoarkiudissaan, niin illalla tekee harjoituksen, niin sehän voi olla niin kuin huomattava apu. Kyllä, eikä ne lapsetkaan sitä stressistä säästy nykypäivänä. Mutta just toi hyvä pointti, kun sanoit sitä, että miten stressi vaikuttaa siihen ruoansulatukseen. Että stressireaktiohan on sellainen meidän alkukantainen reaktio, että me voidaan päättää, että hei, nyt mulle ei tule stressireaktiota, kun se tuli jo. Niin silloin myöskin se ruoansulatuskanavan toiminta, se vaan sulkeutuu. Esimerkiksi jos tapahtuu vaikka niin, kun sä syöt, ja yhtäkkiä sä vaikka luet siinä lehteä aamiaisella ja näin, ja sitten sä luet jonkun uutisin sieltä, mikä järkyttää sua. Niin se voi olla, että se järkyttää sua niin paljon, että sun stressitaso nousee ja sen jälkeen se ruoansulutus pysähtyy ihan kokonaan. Ja tämän takia oikeasti sen ennen ruokailuakin semmoinen rauhoittuminen, rauhallinen syöminen, rauhallinen ilmapiirissä on hirveän tärkeää, vaikka sitä aina niin vähän ylenkatsotaan ajatella, että on jotain luksusta, että en näin. Niin, just näin. Mutta kyllä se kuitenkin on tosi tärkeää, koska sitten jos se tapahtuu usein, jos se syöt stressin aikana, niin kohta sulla on se bakteerikanta siellä sekaisin. Ja sitten just toi niinku tuosta hermostosta, että kun ei tosiaan ne ongelmat ei välttämättä sit pamahda siihen iholle. Ja jos se niinku hermosto on koko ajan aivan siellä niinku, käy ylikierroksilla ja epäbalanssissa, niin ne niinku ongelmat voi olla joskus myöhemmin oikeasti tosi vakavia, mitä siellä voi sit niinku puhjata ja noin. Ja varsinkin sit ne niinku helposti lähtee sillä jotenkin niinku pitkittyy. Et jos ei niissä ole mitään sellaista, että miten se niinku ulkoisesti näkyisi. Ja stressihan on myös sellainen tilanne, jossa tulehdus nousee. Että keho lähtee, kun sinne stressireaktiossa tuottaa nyt tulehdusaineita. Ja sitten jos mä ajatellaan, että sun ihossa on tulehdus ja sä oot stressaantunut, niin sehän pahenee siitä. Kyllä. Niin kuin moni kokeekin ihan siinä käytännössä näin, että kun tulee stressiä, niin sitten pahenee. Eli stressinhallintakeinot mielestäni tärkeät. Joo, no tässä on nyt aika niin kuin tälleen, ja tietysti tämä itse asiassa Restart-valmennuskin tähtää siihen, että sieltä löytyy myös sitten niitä mielenhallinnan harjoituksia ja sitten siellä on yin-joogaa ja tämmöisiä keinoja, millä saa sitten tasapainottua. Ja ravinto-osiossa on myös suolisto. Että siinä on, vaikka siinä lukee vain ravinto, niin siinähän myös suolistoasiat. Ja ravinto-osiossa on ihan niitä konkreettisia vinkkejä sinne, että mitä kannattaa, niin kun, mitkä on hyviä rasvalähteitä ja näin, mutta haluatko vaikka pari mainita, että mitä nyt ajattelisit, jos on vaikka nyt sitten atopikko, lapsi tai aikuinen, niin mitä, kun sanoit siitä, että se rasva ei välttämättä imeydy sillä lailla siellä elimistössä, niin mitä voisi lisätä, mitä rasvoja kannattaisi lisätä sinne päivittäin sitten? No omega-3 rasvahappoja, yleensä kalaöljy on tosi hyvä. Jos ei pysty tai halua niitä, niin sitten leväpohjaisia epälehoa-valmisteita. Joo. Ja sitä täytyy ottaa vähän enemmän kuin se joku toinen, jolla ei ole tämmöistä piirrettä, että hänellä ei ole atopinen iho. Mutta atopikko voi tarvita vaikka 3-kertaisen annoksen. Ja sitten tietysti kaikki tämmöiset öljyt ja muut on hyviä, niin kuin sanotaan vaikka pellavaa öljyä voi käyttää, ampunsiemenöljyä,
kurpitsan siemenöljyä. Käyttää tällaisiakin sitten niin kuin kylmäpuristettuna tietysti sitten niin kuin siellä ihan reilut määrät, että rasvoja ei tarvitse mitenkään säästellä. Että kyllä se omega-3 on niin kuin tärkeä. Ja sitten tietysti tämmöiset GLA-rasvahapot, mitä voi käyttää kuureina. Siellä on elokkiöljyä ja tyrniöljyä ja hampusiemenetkin on itse asiassa samoja omega-7, jotka myös hillitsee sitä tulehdusta. Mutta sitä on hyvä ottaa kuureina sitten taas tämmöisen vaikkapa kalaöljyn kanssa, koska muuten se voi lähteä sitten käyttämään toisinpäin. Mutta tällaisia rasvoja. Ja tietysti voi käyttää sitten myös kookosöljyä ja voi käyttää, jos nyt käyttää jotain maitotuotteita, niin voi käyttää voita ja näin myöskin. Mutta tärkeintä sen tulehduksen hillintään on nämä omega-3. Joo, ja varmaan tietysti sit sillä saattaa olla sillä liian rasvattuvallakin tai akneiholla, niin se just, että siellä on sitä tulehdusta, niin ehkä se rasvojen laatu voi olla sitten aika... Rasvojen laatu on nuajalla. Ei voi niinku verrata sitä, että söisi niinku jotain rasvasta suklaata, joka on täynnä sokeria. Kun se, että saatat rasvan niin ihanaa kylmäpuristettua öljyä. Se on ihan eri juttu. Ja omega-3 myös ulkoisesti iholle on todella hyviä, että jos siinä iholla on tulehdusta, niin ehdottomasti kylmäpuristetut kasviöljyt ulkoisesti käyttöön. Ja se on niin täsmähoitoa suoraan sinne, vaikka totta kai tarvitaan myös sisäisesti. Katja, olisiko sinulla jotain vinkkiä, että mikä olisi tämmöinen paras rentouttava ihohoitorutiini keväällä? Siis jos nyt ajatellaan nyt vaikka näitä, mitä ongelmia tässä on käsitelty, niin mikä voisi, onko jotain semmoista? Kasvohieronta. Kasvohieronta, joo. Joo, kasvohieronta, koska sillä on ylipäätänsä se vaikutus, että sä niiden hermopäätteiden kautta jo lähdet niin kuin rentouttaa sitä sun hermostoa, mutta sitten just se, että siellä saataisiin avattua niitä jännityksiä lihaksista ja verenkierto parantuisi, sitä kautta ravinnon saanti paranee ja sitten toisaalta vähän semmoisilla lymfaattisilla liikkeillä voi sitä aineenvaihduntaa parantaa. Mutta kasvohieronta, ja siis valmennuksessahan meillä on iho-osiossa, niin on ihonhoitorutiinin ohjeet, missä on ihan semmoinen kunnon kasvohieronta-ohjeistus, että tällaiset niin kuin tuotteettomat ihonhoidon keinot myös niin kuin käyttöön sinne. No. Kuinka usein sitä kannattaisi tehdä sitä semmoista kasvohierontaa? No jos jaksaa niin kuin päivittäin tehdä, niin se olisi tosi hyvä. Mutta jos jaksaa vaikka muutaman kerran, pari kertaa viikossa, mutta että hän voit niin kuin... Mikä tahansa edistystöissä. Niin, kyllä. Mutta siis yksi niin kuin helppo juttu, mihin sä voisit yhdistää sen kasvohieronnan, niin öljypuhdistus. Koska siis ihonhoitorutiineissa tosi moni hutiloi puhdistuksen kanssa ja pelkästään sillä voi olla jo niin kuin iso vaikutus, että sä panostat puhdistusöljyn hieromiseen kasvoille, niin yhdistät vaikka siihen sen. Tai sitten, koska kuitenkin nämä niin kuin ihoöljyt on tosi tärkeä siinä ihonhoitorutiinissa, niin sitten kun sä levität sen öljyn, niin sitten siinä vaiheessa semmoinen lyhyt kasvohieronta. Niin nämä voisi olla nyt semmoiset täsmävinkit. Joo, ja sitten tietysti vielä vähintään pari kertaa viikossa yin-joogaa sinne, niin kyllä. Se tulee sieltä. Kyllä. Niin, se olisi sitten niinku erilainen ihonhoidon keino, hyvin kokonaisvaltainen. Joo, no mä kysyn vielä tämän, me puhuttiin tuossa jo vähän ennen niin puhuttiin näistä miliumeista ja miten liittyykö suoliston kunto niihin. Mahdollisesti sitä ei varmaan ole niin tarkkaan tutkittu tai osoitettukaan, mutta sulla oli siihen hoitovinkkejä, että sit jos on kärsinyt näistä miliumeista, niin mitä kannattaa kiinnittää huomioon? No siis kyllä se on aika usein siellä on siis kosteusköyhyys taustalla. Et ainakin niin kuin ykkösjuttu on ihan se, että enemmän kasvovesikerroksia, sitten katsoa, että millainen puhdistusaine sulla on käytössä. Eli jos se on liian pesevä, niin siellä on sitten hydrolipidikalvo epätasapainossa ja sitten sitä kautta voi tulla niitä miliumeja, että just semmoinen niin kuin tosi mieto puhdistusmaito tai sitten mielellään se puhdistusöljy sinne käyttöön. Ja ehdottomasti tosiaan niitä kasvovesikerroksia sinne lisää ja hyvin niin kuin ohut nesteyttävä kosteusvoide, mutta sitten joku tosi laadukas ihoöljy sinne. Ja sitten just se, että lähtee niin kuin panostamaan myös siihen niin kuin tekniikkaan, että millä sä levität näitä tuotteita sinne iholle, niin saadaan sitten toimii se ihon verenkierto ja aineenvaihdunta siellä kunnolla, että nämä kaikki vaikuttaa. Joo, toi on ihan hyvä pointti just, että niillä hoitotuotteilla on myös aika iso merkitys sitten, että minkä laatuisia ne on ja on ne iso merkitys siihen myöskin siihen kosteustasapainoon aika merkittävästi.
Tuossa on vielä semmoinen kysymys, että kun lähtee tekemään näitä muutoksia siinä ruokavaliossa esimerkiksi tai hoitorutiinissa tai koko elämässä, niin täällä on kysytty, että kannattaako se niin kerralla tehdä vai onko se jotenkin kestävämpi tapa tehdä niitä pikkuhiljaa. Mutta tämä on varmaan aika persoonakysymys myöskin, mutta miten esimerkiksi itse suosittelet, kun sulle tulee omia asiakkaita? Niin... Suurin osa pystyy tekemään vain muutaman muutoksen kerrallaan. Että sillä tavalla malttia. Vaikka sulla olisi se koko kuva mielessä, mitä kaikkea sä haluat tehdä, niin sinun kannattaa ehkä ottaa sieltä muutama asia kerralla. Niin kun arki on kuitenkin kiireistä ja on paljon tekemistä, niin voi olla, että sitten monta juttua kerralla. Voi olla liian iso kakku ja sitten sä niin luovutat, kun siitä ei tule mitään. Et jos sä otat vain niin muutamia asioita kerrallaan sieltä, niin tietysti jotkut asiat voi olla sellaisia nopeitakin, sä käyt ravintolisia ostamassa, nyt on aika helposti siihen lisätä tai jotain öljyä ja näin. Jotkut asiat on niin helppoja ja nopeita lisätä, että sä pystyt vaan niin kuin ottamaan käyttöön, mutta sitten isommat muutokset, niin ehkä niissä sitten semmoinen totuttu vuosia kerrallaan on hyvä juttu. Tuossa onkin just hyvä, että se meidän niin kuin, valmennuskin, kun siinä on niin monta osa-aluetta ja että niin kuin huomaat sen, kun sä lähdet purkamaan sitä vyyhtiä tavallaan, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, että niitä muutoksia pitää tehdä aika monella niin kuin osa-alueella, niin se on hyvä, että siinä on tavallaan se puoli vuotta katsottu sellaisessa ajaksi, että ota oikeasti aikaa niille muutoksille. Aivan. Ainahan sitä haluaisi niin saman tien nyt hypätä kaikki, mutta ei pysty. Mutta ei vaan ehdi. Se on kärsivällisyysharjoitus myös. Ja just se, niin kuin, mä oon aina ehkä sanonut just kanssa, että joka viikolle otat jonkun yhden jutun, että opettelet jonkun uuden rutiinin niin kuin viikossa. Ja sitten kun sitä uutta rutiinia on toistanut tarpeeksi kauan, niin sit tulee jo niin kuin tapa. Ja kumma kyllä, silloin se tuntuu, että se ei viekään enää niin paljon aikaa. Niin, nimenomaan. Sä oot tottunut tekemään, oot tottunut pesee hampaat kyllä, ja tämmöisiä juttuja, niin kyllä. Ne vaan niin kuin tekee. Ja sitten yleensä siinä käy niin, että kun sä huomaat vaikutukset, niin sit niistä innostuu jo niin paljon, että se niin kuin muutos lähtee vielä niin kuin isommin käyntiin. Ja aivan. Näin. Ja sitten kun oppii vaikka jonkun tekemään rutiinista jonkun tietyn ruoan tai muutoksen sinne, tai sä opit tekemään jotkut tietyt pienjuokaliikkeet, niin ei tarvitse enää mennä sinne katsomaan kaikkea uudelleen, vaan sä kovasti teet ne. Kyllä, just voisiko näin. sen ajatella sit vähän sitäkin kautta, nyt kun puhuttiin siitä suolistosta ja niistä mikrobeista ja siitä mikrobiotasta, miten tärkeä se on, niin tavallaan kun me vähän lähdetään opettamaan niitä, että siellä alkaakin lisääntyä ne semmoiset hitaammin lisääntyvät hyödylliset bakteerilajit, mitkä pitää sitä tasapainoa yllä, niin se vähän niin kuin luontaisestikin sit menee siihen suuntaan. Jos ajatellaan vaikka lapsen atopiaa, niin se voi olla hirveän vaikeaa, että jos sä niin kuin nyt kerralla muutat sen ruokavalion täysin, se ei suostu syömään mitään, koska sillä on vähän erilainen se bakteeritasapaino ja ne bakteerit haluaa sitä lyhytketjusta sokeria tai mitä tahansa siellä, niin eikö se sitten vähän luontaisestikin lähde, kun se bakteeritasapaino tulee, niin ne lähettää erilaisia viestejä. Se on just näin. Se on niin kuin ihmeellistä, miten pystyy niin kuin tosiaan viestimään ne bakteerit sieltä niin kuin meidän mielelle, mitä ne haluaa syödä. Et jos sä oot ruokkinut siellä suklaata syöviä bakteereita, niin kyllä ne tietää, että sitten saa sut niin kuin ostamaan sitä suklaata. Mutta sitten kun sä pikkuhiljaa totutat, sinä on enemmän ja enemmän kuituja ja kasviksia, ja ne ovat hyvin rasvoja esimerkiksi, niin sittenhän sinne kasvaa sellainen joukko, joka haluaa niitä. Eikä sun tarvitse enää taistella. Minusta se on tosi lyhyt aika, kun siinä menee niin kuin tavallaan, että kun seurannut tässä vuosien varrella ihmisten, niin kuin, mitä siellä on tapahtunut, niin ihan muutamassa viikossa mun mielestä 6 viikossa esimerkiksi joku tulee takaisin 6 viikon päästä ja sanoo, että hei, mä en olekaan syönyt sitä suklaata, kun mä totesin, että ei mun teekään enää paljon mielistä, että en nyt sitten viittinytkään sitä syödä, että se oli ihan hyvä, eikö se ollutkin. Ja sitten näin. Että kyllä se vaan niin kuin muuttuu. Ja sitten kun opettelee just pari sellaista hyvää reseptiä, niin pikkuhiljaa alkaa tulla se, että sä osaat vähän modifioida ja niitä. Ja se ruoka alkaa maistua ihan erilaiselta ja sä alat niin kuin maistaa ja haistaa sieltä ihan uusia juttuja. Kyllä. Ja meilläkin tässä, tai on käynyt poikaystäväni kanssa näin, että se on ihan niin kuin, sillä on mennyt koko maailma uusiksi. Että okei, siis ruoka voi maistua täältä, että on niin kuin ihan eri juttu kuin aiemmin. Joo. Ja sitten ne ei enää vedä puoleensa. Sitten se karkkihylly oli, niin se huomaat vaan, että ei tämä yhtään niin resonoi siihen, mitä mä haluan syödä. Kyllä. Et ennen voi olla sun hirveän himosen kohdalla. Nyt sä ootkin ihan, että en mä tollasta haluukaan syödä. Kyllä. Sitten se myös tavallaan lisää sitä sun onnistumisen kokemusta, jolloin sä pääset paremmin eteenpäin seuraaviin asioihin ja näin. Et
sillä on ihan valtava merkitys myös niin tavallaan mieleen sitten tällä kaikella. Ja sitten kun sä niin virkistyt siitä niistä muutoksista ja sä alat luottaa itseäsi siihen, että sä osaat ja pystyt ja näin, niin se vaan niin ruokkii itseänsä positiivisella tavalla. Kyllä. Ja täytyy vaan aloittaa jostain. Just näin. Ja sitten tavallaan mä sanoisin myöskin sen, että eihän kaikkien tarvitse syödä samalla tavalla kuitenkaan. Että jos joku just ajattelee, että sitten siellä kurssilla sanotaan, että täytyy syödä just tämmöinen smoothie tai sitten täytyy tehdä just tällainen joku juttu, niin ei tietenkään näin, että kaikilla on vähän omat mieltymykset ja näin, että kasviksiakin voi syödä niin hirveän monella eri tavalla, että ei se rajoitu vaan yhteen malliin kuitenkaan. Vaikka siellä onkin niitä vinkkejä, että teet tällainen smoothie tai teet tällainen salaatti, niin se on ehkä myöskin sellaista vinkkien antamista, mitä sä voit itse sitten soveltaa. Joo, ja tuolla nyt tietysti löytyy sitten niitä, monet kuitenkin sitten haluaa valmiiksi reseptit ja muut, niin löytyy sitten sieltä ravinto-osiosta, esimerkiksi Restart-valmennuksesta. Ja tosiaan jos kärsii erilaisista iho-ongelmista, niin se on esimerkiksi hyvä startti. Sieltä nyt sitten sen vaikka suolisto-osion ja miksei sitten ihohoito-osion myöskin siihen oheen, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Ihan varmasti, toi on hyvä kombo. Toisaalta sitten sieltä tulee jo sillä, no olisi kyllä hyvä ottaa se yin-jooga sinne myös. Niin. Kyllä se vaan noin menee. Joo, vielä tuohon nyt sitten, vaikka meillä on puhuttu aika paljon siitä, että tämä hormonihommakin on tosi yksilöllistä ja muuta, niin mistä niin kuin johtuu, että meillä on nykyään sit näin paljon niin kuin on sitä hormonaalista epätasapainoa, on niitä suolistojuttuja. Stressi on nyt tietysti yhtenä, mutta niin kuin, onko meidän kehot ja mikrobiomit muuttunut niin paljon, vai mikä se on, niin kuin, onko siihen niin kuin sellaista yksiselitteistä syytä, tai varmasti siitä spekulaatiota paljon on, missä joutuu. Joo, itse asiassa tämä on aika selväkin juttu nykyään, että ollaan lukenut tutkimuksia, että siellä on ihan yhteisymmärrys siitä, että mitä täällä länsimaissa on tapahtunut. Ja sitten kun verrataan niin kuin länsimaisen ihmisen niin kuin suoliston pöpökantaa, niin tätä mikrobiotaa, niin se on aivan erilainen kuin jollain semmoisella, jotka asuu tuolla vielä luonnon keskellä. Niin, metsästä ja keräilijä elämä. Totta kai on erilainen, kun he elää niin se luonnon keskellä. Ja että meillähän enää 3/3 siitä mikrobilajistostakaan jäljellä. Mutta ei sekään tarkoita, että ei täällä nyt voisi pärjätä, ei siinä mitään, mutta se, että meidän nykymaailma on aika vaarallinen paikka näille pöpöille, näille suolistomikrobeille, koska meillä on ensinnäkin ihan ruuassa voi olla tulla toksisia aineita. Se voi olla joku vaikka just kasvinsuojeluaineita, homenestoaineita, mitkä tappaa siellä jotenkin siellä viljelyksillä, mutta se tappaa myöskin siellä suolistossa sitten niitä pöpöjä. Että tällaiset ihan. Ja sitten tämä kaikki meidän stressi ja myöskin semmoinen niin tämä kaupungistuminen ja tämmöinen, että me ei olla luonnon keskellä enää, niin se vaikuttaa tosi paljon. Sama myös iholle kanssa, niin kuin se, että pestään ihoa liikaa ja kaikki tällaiset niin kuin antibakteeriset pesuaineet ja se, että me käytetään voimakkaita siivousaineita vaikka kotona ja kaikki niin kuin tällainen näin, niin se vaikuttaa myös siihen ihon. Joo, ja monet näistä asioista on semmoinen, että me ollaan niin totuttu niihin. Myöskin lääkkeet. Kaikki lääkkeet muuttaa sitä suoliston mikrobien toimintaa. Kaikki, mitä sä laitat sinne suolistoon, niin kuin suusta sisään, ja ne menee sinne suolistoon, niin ne aineet vaikuttaa jollain tavoin siihen mikrobiyhteisöön. Ne toteavat, että jaha, tällainen aine, opetas käsittelee tätä tässä näin. Sitten sieltä syntyy jotain, hyvää tai huonoa. Aina se ei ole hyvä. Niin, sillä tavalla, kun ajattelee tätä, niin meidän arkielämässä on paljon sellaisia asioita, että me ihan tuttuja, me otetaan jotain just pesuainetta, tämmöinen näin, ja muuta me ei edes ajatella, että siinä olisi mitään poikkeavaa. Mutta sitten kun me ruvetaan tarkemmin miettimään sitä, mitä se tekee loppujen lopuksi, niin meidän ihan ihon just mikrobiotalle plus suolistomikrobiotalle, niin se on aika tuhoisaa. Kyllä. Sitten kuitenkin nämä, mutta onneksi meillähän me kuitenkin, kun tiedetään tämä, niin me voidaan niinku muuttaa juttuja. Kyllä. Että ottaa luonnonmukaisempia juttuja, välttää lääkkeet, silloin me voidaan välttää niitä. Ja vähän kuopsutella multaa ja kävellä metsässä. Ja joku ihan metsäkävely ja tämmöinen, sieltähän tulee sellainen mikrobikylpy meille. Se on niin kuin aika kiva juttu. Joo, kyllähän se monesti, niin kuin, ja tietysti kun puhutaan näistä aiheista, niin se menee helposti vähän ehkä kuulostaa semmoiselta saarnaavalta. Mutta tänä päivänä kun tiedetään niin paljon, niin ehkä se pitäisi just lähteä siitä, ettei otakaan sitä vastareaktiota, että no ei, että minä en nyt mitään tämmöisiä käskyjä, vaan kuuntele vaan niin ajatella niin, että tämä on myöskin mahdollisuus, kun me tiedetään niin paljon. Kyllä, just ne kääntää sen asian niin toisinpäin, että hei, että tämmöisiä juttuja nyt tiedän, että mä voin tästä tehdä vähän toisellakin tavalla. Ja ei kaikkea tarvitse tehdä kerrallaan,
eikä siihen Eikä puoleen. kaikkea välttämättä pysty itse henkilökohtaisesti vaikuttamaan. Ei aina voi edes vaikuttaa, mutta tekee sen verran, kun kohtuu stressiä. Kyllä, Pystyy tekemään kyllä. pikkuhiljaa. Niin, sen verran, että pystyy elämään itsensä kanssa. Niin. Tässä tuli ihan mielettömän hyviä vinkkejä sinne niin ulkoiseen ihonhoitoon, mutta myöskin sitten nimenomaan sinne ravintopuolelle. Ja oikeastaan, jos nyt haluaisi tästä tiivistää, niin se, että vähennetään niitä prosessoituja ravintoaineita, lisätään kasviksia sinne vähintään nyt se 500 grammaa, jos ei enemmänkin. Mieluummin enemmän. Mieluummin vähän enemmän. Ja tosiaan sitten se kasvohieronta pari kertaa viikossa, vähän yin-joogaa sinne tueksi, niin ihan varmasti jo tulee isoja näkyviäkin muutoksia sitten jo ihan muutamassa kuukaudessa tai muutamassa viikossakin.